Tervetuloa Amerille Wilson Staff Showroomiin. Minun nimi on Juha Kivilahti ja toimin Suomessa Wilson Golf-tuotemerkin vastaavana. Tänään jutellaan hieman rautamailoista ja mikä olisi juuri sinulle oikea maila. Meillä Wilsonilla mailat jaetaan kolmeen osaan. F, C, D. Eli feel, crossover ja distance. Distance-mailassa me tuodaan golfarille apua peliin. Vartena käytetään kevyttä teräsvartta tai kevyttä grafittivartta. Kun puhutaan kevyestä varresta, teräsvarsissa se on helpoin käydä läpi. Puhutaan 80 grammaisesta teräsvarresta. Kevyt varsi auttaa pelaajaa swingaamaan mailaa, eli tuottamaan mailan päähän lisää nopeutta ja tätä kautta pituutta lisää. Lavan ominaisuuksilla distance-kategorian mailassa pystytään myös tekemään ihmeitä. Kantaa ja kärkeen lisätty massa auttaa pelaajaa suuntavakaudessa. Eli ohi keskikohdan tulevissa osumissa ei tule niin paljon kierreominaisuuksia, jolloin pallo hairahtuisi siitä keskilinjasta sivulle. Leveä pohja auttaa siinä, että pallolle tulossa maila ui nätisti nurmen pintaa pitkin ja duffin mahdollisuus pienenee. Eli helpotetaan osumahetkeä. Ja rakenteellisesti uutta, nämä mustat pienet välit täällä on uretaanilla täytetty, eli lyöntipinta on kiinnitetty ainoastaan muutamasta kohdasta tähän mailan runkoon, näin ollen lyöntipinta kelluu ja antaa pallolle lisää vauhtia. Eli se joustaa. Seuraava kategoria on crossover-kategoria. Siihen meillä löytyy kaksi tuotetta. C200, edelleen valettu rakenne, muottiin valettu rakenne, kehäpainotteinen. Hieman kapeampi pohja kuin edeltäjässä D300, sama flex face rakenne, eli kelluva lyöntipinta antaa pallolle hyvän lähtönopeuden. Hieman tuntumaa lisää, vartena joko painavampi grafiitti tai painavampi teräs. Teräsvarsi vertailuksi, tässä 90 grammaa, edellisessä 80 grammaa. Seuraava crossover-rauta on jo sitten taottua materiaalia, eli FG Tour F5. Hieman kapeampi pohja, eli taas mennään pykälän verran kapeampaan pohjaan. Kuitenkin kehäpainotteinen rakenne ja harvinainen asia taotussa mailassa, ohennettu lyöntipinta, jolloin me saadaan lisää pallolle lähtönopeutta ja näin ollen lennolle mittaa lisää. Vartena tähänkin saatavilla jälleen kerran pykälää painavempi grafiittivarsi tai painavempi teräsvarsi. Teräsvartena käytössä on 110 grammanen varsi hylly kokoonpanossa. Seuraava kategoria. Feel-kategoria. Pelaajalle, joka arvostaa tuntumaa, joka tykkää muokata pallon lentoa ja jolle ulkonäkö mailassa on erittäin tärkeä. Tähän kategoriaan löytyy kaksi vaihtoehtoa. Uusimpana niistä FG Tour V6. Molemmissa näissä mailoissa taottu metalli, eli erittäin pehmeä metalli. Ohut pohja ja minimaalisella offsetilla, eli lapa ei juurikaan ole suljettu. Täältä vartena löytyy 115-130 grammainen teräsvarsi, custom fit ominaisuuksien kautta jotain muuta vielä lisää. Mutta puhutaan jo pelaajan mailasta, joka haluaa selvästikin muokata pallonlentoa. Mailanpään nopeutta on enemmän. Juttu ei ole se, että maila antaisi itsessään liikaa apuja, vaan enemmän, että saadaan hyvä tuntuma, hyvä pallon muoka. Klassinen blade löytyy myös tästä tuoteperheestä, FG Tour 100. Täällä kaikkien meidän mailasarjojen ohuin pohja, ei kehäpainotteista rakennetta, klassinen ulkonäkö. Eli nyt mieti, mikä on sinulle tärkeää pelissä,
Yksin ei tarvi olla. Kaiken avun sinä saat ammattiliikkeistä, meidän jälleenmyyjiltä sekä meidän järjestämistä demopäivistä. Tule tutustumaan meidän tuotteisiin ja testaa, mikä pelaaja sinä olet.